tuo etees? No. Missä on kirjat muuten? Mulla on täällä tabletti. Mulla on täällä kaikki nuo kirjat ja paljon enemmänkin mahtuu. Ja sen lisäksi mulla on someopettajakin täällä. Mitä? Näytä mullekin. Joo, mennään katsomaan. Tässä on se someopettaja. Joo. Hei, tänään opettelemme vaihtamaan lamppua valaiseen. Tehdään lamppu vedetettymäksi, ottamalla töpseli pois seinästä. Tosi helppoa ottaa, jos se on tällaisia opetuskirjoja, että ne saattaa lukea näitä kirjoja. Ruuvataan lamppu pois valaisemasta. Ekaksi näin. Lamppu on pois valaisemasta. Vähän siistiä. Me opittiin toi, mennäänkö kokeilemaan? Joo, lähdetään vaan.